Cristiano Ronaldo sai aika paljon yhtä sun toista pientä motkausta. No, minä vähän tuota motkotin sitä, että kampausgielit vähän pettivät siinä lopussa. Minusta se on hieman huvittavaa. Ja mulla on muistikuva siitä, kun he pelasivat Suomessa. Ja minusta Ronaldo makasi melkein nurmella koko ajan. Oli sitten siihen syytä tai ei, että tämmöistä filmaamista oli jonkun verran.